Päivän videon aiheena on Antero Liukkonen, entinen kestävyysjuoksija, nykyinen Viiketakalan valmentaja. Antero syntyi Hankasalmella joulukuussa 1946, edusti Hankasalmeen Hankaa vuoteen 69 asti, jolloin vaihtoi JK:hun. Eikä vuodesta 69 asti alkaen Antero on ollut JK-miehiä. Tilastopajan on aika paljon tullut viime vuosina mun mielestä uusia tuloksia Anterosta. Täällä näkyy tonne vitosta ylöspäin kaikki Anteron ennätykset. Sitten näkyy monelta vuodelta, 70-luvulla, 80-luvulla juostuja tuloksia, maastojuoksutuloksia ja näin poispäin. Ajattelin tässä kohtuun nopeasti käyn läpi Anteron tilastopajasta löytyvät tiedot. Tonne vitonen 358, kolmonen 831, vuonna 69 kumpikin tehty. Vitoinen 1431, 73 vuodelta Kankaan päässä. Kymppi 2950, vähän kovempi kuin mulla. Muistaakseni mulla on 2955. Maraton on mulla parempi. Anterolla 2.22.30. On Antero juossut esteitäkin. Vitosta ja kutosta maastossa, 12 ja 15. Huomionarvoisia oli nämä SM-mitalit, mitä mä katoin. Joukkuekisoja, mitä on ollut tuolla, tässä kun löytän vaan ne joukkuemitalit. Niitä kuitenkin oli monena vuonna maastosta nimenomaan. Sitten tässä on joukkuekilpailut. No, en saa selvää, mutta kuitenkin tilastopajasta löytyy. Antero on käynyt New Yorkissakin juoksemassa maratoni 81. Veti siellä 2.25 silloin. Toinen, mikä oli ihan mielenkiintoinen, oli, että miten Antero on juossut noita ikämieskisoja. Eli maratonikin on mennyt ihan hyvin nelikymppisenä. Niitä ei tästä kyllä millään löydy tästä näistä papereista, mutta tai sitten ne ei tulostunut, mutta sieltä löytyy paljon kisoja Anteron juoksemia. Tässä JK:n 2018 julkaisemassa kirjassa, kun oli Kalevan kisat, niin sinä vuonna tämmöinen juhlateos julkaistiin. Täällä on muistelu Anteroa. Mä itse tosiaan urheilijalegenda numero 20 ja Antero urheilijalegenda numero 12 tällä tavalla, että 98 mä oon valmentaja hakenut Juoksijalehdessä ja sitten samoihin aikoihin suunnilleen muuten Jyväskylään ja JK:hun otin silloin yhteyttä ja siellä suositeltiin Anteroa valmentajaksi. Antero ryhtyi mua valmentaa, muistan vuonna 98, olisiko nyt ollut lokakuu, syksy kuitenkin, niin Anterolla Ristontiellä kävin kylässä ja Antero tosiaan teki sitten mulle ensimmäisen treeniohjelman silloin. Käsin kirjoitti ruutupaperille. Mutta tosiaan niin Antero on siitä lähtien mua valmentanut. Ja valmennus on toimivaa ja Anteroa ei voi muuta kiittää näistä vuosista. Antero on tosiaan särmä siinä mielessä, että on aina ajoissa treeneissä. Ja sovitusta ajatusasioista pidetään kiinni. Ja muun muassa Jaakkokin muistelee JK:n sivulla näin, että Antero on työlleen omistautuva, joustava, urheilija kuunteleva valmentaja. Ja tosiaan Jaakko nimistäkin pitkään valmentanut. Tosiaan 2000-luvun alussa tuli Jyväskylän opiskelemaan yliopistoon. Sitä ennen olin alkiopistolla Korpilahdella. Kerran Antero muun muassa ajoi Korpilahdelle katsomaan. Mä vedin mäkivetoja siellä. Kai siinä vähän juoksusta puhuttiin ja vähän muustakin samalla. Mutta tosiaan edustin Parkanoa vuoteen 2006 asti, eikä se Anteroa hirveästi silloin haitannut, vaikka en ollutkaan JK-miehiä. Toki sitten 2007 vuodella, kun vaihdoin JK:hun, niin Anterokin tykkäsi, että on samassa seurassa. Tosiaan menestystä tuli sitten maastoissa ja viesteissä ja myöhemmin sitten henkilökohtaisillakin matkoilla. Mutta Antero 98 hirveästi valmentaa ja pitkään tehtiin töitä, muistaakseni 8 vuotta, niin pääsin sitten Kalevan kisoihin pitkän työnteon jälkeen.
vuonna 2004 Vaasan Kalevan kisoihin. Olin silloin muistaakseni 24-vuotiaasta jotakin, ettei mikään semmoinen teinitähti. Aloitin tosiaan 17-vuotiaana juoksemisenkin, että kohtuu myöhään, mutta pitkään tehtiin Anteron kanssa työtä ennen kuin sitten pääsin kansalliselle tasolle. Ja se on jatkunut se kilpailu edelleen. Ilja muistelee IK:n valmentaja, ei urheilija, vaan valmentaja legenda numeroa 12 näin. Työura raha-automaattiyhdistyksellä huoltotehtävissä, ollut myyntisihteeri ja huollon esimies eläkkeellä nykyään. Sitten Antero on varmaan itse tämän kirjoittanut, mutta parhaat saavutukset maantie- ja maastojuoksukisoissa. Ja muun muassa tuo Palma-viesti, mitä itse olen aina nostanut, niin siinä JKU silloin 80-luvulla menesty hyvin. Ja Antero oli ilmeisesti se ankkuriosuuden juoksijakin aika usein. Ja täällä muun muassa maratonin paras saavutus, SM-saavutus on 10.82. Maratonin ajalla 2.22.30 ja 81-35-vuotiaiden SM-kultaa voitti 2.33 ajalla. Ja silloin oli myös tullut haastavat olosuhteet. Kymppi meni tosiaan 29.50 ja sitten JKUn SM-joukkuessa on ollut maastojuoksujoukkuessa pitkällä matkalla niin kultaa 73, hopeaa 71. Ja sekä pronssia 72 ja 77, ja kun tiedetään kuinka kova taso silloin on ollut, niin JK:ltakin on ollut ihan hyvä porukka. Olisiko ollut sitten neljän hengen joukkueet. Antero on valmentanut paljon juoksijoita, muun muassa Jaakko Niemi, joka edelleen juoksee. Sitten on paljon muitakin, kymmeniä ollut. Ja mua on tosiaan vuodesta 1998 valmentanut. Kirjan mukaan Antero itse ilmoitti aloittaneensa valmentamisen 1994 vuonna. 1998, kun rupesi mua valmentaa, niin silloin oli tämmöinen Tuomas Valtonen ainakin. Sitten on tosiaan Serkukset Antsi ja Juha Puttonen muun muassa ollut. Lista jos jatketaan, niin täällä on Terho Jussino ja Jouni Liukkonen, oma poika, Konsta Vilkman, Ross Morrison, Almari Kohonen, Henrikka Virtanen, Suvi Panttila, Aki Virtanen, Sirpa Vänttinen, Sara Mutikainen, Iida Heikura, Tuula Wiberg, Jouni Nyrönen, sitten minä, Jaakko, Markku Kalliokoski, Matti Kärkkäinen, Elina Heikkinen, Jonathan Kilpelä, Valtteri Konttinen, muun muassa tässä kirjassa mainittu. Ja täällä on tekstiä. Katsotaan. Muutamana nostona, kun täällä on kysymyksiä kysytty, että mikä näkemys JKUn toiminnasta. JKUssa on monta vuotta tehty hyvää työtä lasten ja nuorten parissa. Tällä hetkellä myös aikuisurheilijoilla on yhteisharjoituksia, joten seura huomioi hyvin eri-ikäiset toiminnassaan. Kestävyyspuolella toivoisin kehitystä etenkin alle 15-vuotiaiden kohdalla. Kannustavia vetäjiä, lenkkiseuraa ja rohkaisua osallistua kilpailuihin eri matkoilla. Vanhan sanonnan mukaan ei matkatapa, vaan vauhti. Kovaa työtä tämä vaatii niin vetäjiltä kuin seuran johdoltakin. Mutta jos nuoria ei saada innostumaan myös kestävyysmatkoista, niin meiltä loppuvat kestävyysjuoksijat. Tämä on aika hyvin tiivistetty Anteron idea ja valmennusfilosofia. Eli paljon kilpailua eri matkoilla. Rohkeasti juosten muun muassa seuran omassa testijuoksussa. Yhteistyö, yhdessä tekemisen meininki on myös semmoinen tärkeä. Antero tosiaan nykyään maanantaisin ja torstaisin vetää treenejä. Käännössä mulle ja Jaakolle Hipposhallilla näin talvella ollaan, kesällä Harjulla, syksyllä Harjun purua kierretään, välillä ollaan portaissa, välillä muita paikkoja voisi olla, missä treenataan. Kisareissulla Antero on usein mukana ja on kokenut, että valmentajan läsnäolo on tärkeä. Treenien lisäksi myös olla kisatilanteessa paikalla. Ja tässä kun kevättä kohti mennään, niin tässä maantiet nyt on kohta tulossa ja sitten maastot. Jonnekin Antero niihin lähtee sitten mukaan. Olen käynyt tässä läpi vähän vanhoja juoksuvideoita. Pokkarikameran, digikameran ostin ehkä joskus 2003-2004, niin silloin tuli kuvailtua
muutamia lyhyitä videon pätkiä treeneistä, muun muassa Vaajakoskelta ja Harjun kentältä. Ehkä hipposalistakin jotakin lyhyttä pätkää. Tähän loppuun tein semmoisen pienen videon, jossa tosiaan katsoja voi vähän katsoa, että minkälaista meininki on ollut noin vajaa parikymmentä vuotta sitten treeneissä. Mutta kiitokset tälle videon kautta Antero valmentajalle pitkästä yhteistyöstä ja treenit jatkuu edelleen ja nähdään torstaina Hipposhallilla kello 7. Morjesta! Tänä mennään palokkaan, koska tuota sitä ollaan peli. No niin, moikka. Moi moi. Mitä vaiheet? Siis pääsee, mutta ei juoksakaan vai? Eikö, niin se on perjantaina. Niin mä oonko kallolla, että ne juoksivat ne ohjaajat. Jää lähellä. Onko sun neljä? Ota vielä yksi vaan. Se tuli videolle. Tää asuu katsella pappana. Kyllä mulla on pieni saa. Mistä on mun koneelle? Onko sun alle? Ei noissa Kallalla. Kalle veti Reaalista B, Saksasta I plus, sitten Aikasta M, Matikasta B. No en. No, mitä sitten juhlii? No en varmaan pitää. Voi, en jos tulee katikkilaan ja muuta. Juhli saa samaan no mulla. Joo, katsotaan. No en oo. Vittu, sehän siinä on nyt se kuvaa. Ahaa. Uudestaan. Seuraa koko ajan.